Kasarminmäen legendaarinen selli. Siis se toi rakennus, itse tankkauspistehän säilyy, mutta toi rakennus niin on kokeva nyt kohtalonsa. Siitä on jo suunnilleen puolet maan tasalla. Siinä on ollut silloin ennen vanhaa niin ihan kunnon huoltoasema huoltamo toimintoineen ja loppuvaiheessa joskus 2000-luvun alussa siinä oli toi fiksus, mistä noi tarrat on muistona vielä, mutta niin se menee. Niin nämä mun lapsuuden maisemat, niin pala kerrallaan, niin häipyy sitten, että tuolta just tuolta tien toiselta puolelta se palvelukeskus lanattiin maan tasalle. Mut niin se silleen se kehitys vaan menee tässä maailmassa. Että ei siinä mitään, mutta tämmöset mietteet tähän torstaihin, niin torstai on toivoa täynnä.